Olen kirjoittanut yhdessä Petteri Kankkusen kanssa tämmöisen kirjan kuin Tykkäämistalous, mikä tuli tuossa ihan muutamia viikkoja sitten kauppaan. Ja mä oon oikeastaan esittänyt tästä niin kuin 3 eri teesiä. Internet on muuttunut sosiaaliseksi ja se on tunkeutunut meidän jokaisen taskuun. Tieto on alkanut kulkea. Eli siinä missä näitä tarjouksia aikaisemmin oli tosi nihkeä jakaa, niin nyt on sosiaalinen media, missä tämä jakaminen tapahtuu välillä kuin itsestään, jopa itsestään. Siinä on onnistuttu naittamaan laitteita ja sovelluksia semmoiseksi saumattomaksi ostokokemukseksi, että se ostaminen on kivaa. Ja kivaahan pitää nykyisin olla. Sen takia me eletään tykkäämistaloudessa. Vaikka tämä teknologia koko ajan kulkee hirveätä vauhtia eteenpäin, niin jollain tavalla maailma muuttuu yhä enemmän ja enemmän semmoiseksi jotenkin niin hirveän 1800-lukulaisen maiseksi. Mutta vaikka teknologia tuo meille uusia välineitä ja näitä on vuorovaikutuksen säännöt, se, että miten me vaikutetaan toinen toisiimme, niin ne ei ole muuttunut miksikään.